Tervemmus ja tervetuloa Tekniikka-luolaan. Tänään otetaan vähän selvää, että mitä täältä paketista löytyy. Kyseessä siis Asuksen ROG Phone 6D Ultimate. Kuulostaa aika ultimaattiselta, mutta katsotaan nyt sitten oikein, että mikä se sitten oikeastaan on. Tervetuloa mukaan videolle. Joo, tämmönen paketti. Vähän erilainen mitä yleensä. Tästä kun lähdetään availemaan, niin tästähän tää aukeaa. No täältä löytyy itse puhelin, katsotaan sitä kohta vähän lisää, mutta itse paketista löytyy... siellä on SIM-työkalu. Ja suojakuoret löytyy myös. Hyvä, pistetään ne tohon sivuun. No sitten täältä löytyy, jos tää nyt ihan avaa, niin täällä on USB-C kaapeli ja sitten aika monen mötikkä virtalähde. Täytyy katsoa noin speksit, paljonko se sieltä pumppaa oikein virtaa tuonne laitteelle. No hyvä, annetaan niitten olla siellä. Sitten täällä on vielä tällainen niin sanottu salalokero, josta löytyy tämmönen härveli. Eli tää nyt oikeastaan toimittaa montaakin. Tää toimii niin sanotusti standina ja jäähdyttimenä. Ja sitten tää myös, tästä pystyy myös sitten lyömään tähän USB-C:hen. Elikkä se niin kuin jatkaa ton liitännän tosta. Ja sitten täällä on myös nämä olkapainikkeet, 4 kappaletta, mitkä pystyy sitten ohjelmoimaan haluttuun käyttöön. Otin ne vapauden laittaa laitteen niin sanotusti käyttökuntoon, niin saa ehkä vähän paremmin siitä sitten meininkejä irti. Eli täältä tosiaan löytyy kamerat, 50 megapikselin pääkamera, 13 megapikselin laajakulmakamera ja 5 megapikselin makro. Ja sitten siitä löytyy tietysti salamaa, ledi sellaista. 24 kuvaa sekunnissa 8K-videoita, parhaimmillaan pystyy taltioimaan tämä laite. Sitten täältä löytyy takaa tämmönen, en oikein tiedä mikä näytön puolikas täällä oikein sitten on. Jotain se varmasti tekee. Nöytökamera on 12 megapikselin sellainen. Ja niin kuin huomataan, jonkun verran on pykälää niin ylä- kuin alareunassakin laitteessa. Sormenjälkilukija toimii todella hyvin. Näyttö on tarkka, on nopea. No, Full HD-näyttö. Että se nyt sitten ei tietysti markkinoiden tarkin, mutta kuitenkin varmasti ihan hyvä tällaiseen käyttöön. Ja 165 Hz sellainen HDR10+. Eli kyllä tällä nyt pelihommat sitten menee. 6,78 tuumaa on tosiaan näytön koko. Järjestelmän piirin tässä on MediaTekin Dimensity 9000+. Eli ei ole sama kuin tuossa peruskutosessa, jossa on Snapdragon 8+ Gen 1. Mutta tämäkin on 4 nanometrin 5G-piiri. Ja pitäisi ihan pelikäytössä olla oikeinkin näppärä käytölleen. Stereokaiuttimet löytyy. Ja tietysti tässä laitteessa erikoisuutena on, että USB-C löytyy niin täältä alhaalta reunasta. Sitten tietysti löytyy toi kuulokeliitäntä, mikä on mukava asia. Kuin sitten täältä löytyy USB-C. Eli tuossa tosiaan, nyt mä voisin demota kuinka tää... Eli kun tää on tässä asennossa, niin tosta se avataan. Noin. Sitten se kytketään tohon kiinni. Jos mä vaan osun siihen. Noin, ja avot. Aero Active Cooler. Elikkä siellä se heti rupesi tekemään asioita. Ja tosiaan tästä pystyy tämän, jos mä täältä nyt pystyn. Eli sen pystyy tällä tavalla laittamaan pöydälle. Eli se toimii myös standina. Elikkä jos sä vaikka ohjaimella pelaat, niin sit se voi olla tossa itsekseen pöydällä. Ja tietysti sitä voi käyttää myös näin niin käsikonsolimaisesti. Ja tässähän tosiaan löytyy myös nämä kapasitiiviset niin sanotusti virtuaaliset olkapainikkeet peleille.
Muuten käyttöjärjestelmä, otetaan sitten se toinen tuolta, humisee sen verran. Muuten käyttöliittymä on hyvin perus Asuksen Android 12. Jonkun verran tämmöistä pelillistä elementtiä tässä on, mutta muuten aika perusmeiningeillä mennään. Siinä mielessä ihan mukava, että toi käyttöliittymä on hyvin puhdas Android. Mä aina itse tykkään siitä. On jonkun verran kerinyt tätä laitetta käyttäleen, ja ehkä tämän parhaita puolia on tosiaan tämä iso, hyvällä virkistystaajuudella varustettu näyttö, 6000 mAh akku, niin kyllä tämä tuommoisen pelikäyttöön ja muutenkin pitkällä akun kestolla varustettu laite, niin oikeinkin hyvältä vaikuttaa. Ja tietysti tästä löytyy tuo 65 wattin pikalataus, niin kokonaisuudessaan vaikuttaa kyllä ihan mukavalta periltä. Tietysti hintaakin tällä on jonkun verran, että se kannattaa sitten aina miettiä, että onko se niin sanotusti hintansa arvoinen. Yksi asia, mitä mä en tässä saanut toimia, on ainakaan oman näyttöiden kanssa. Mä jotenkin ajattelin, että tätä olisi voinut käyttää tuommoisella isommalla näytöllä, että mulla on ulkoinen näyttö tässä kiinni ja sitten pelaisin. Niin jostain syystä mä en sitä saanut nyt pelaan, mulla on tää Huawein näyttö käytössä. Saattaa olla, että se johtuu itse näytöstä, mutta kokeilin HDMIllä, donglella ja sitten ihan suoraan USB-C:llä, mutta en. Mutta toisaalta mä en kyllä saanut mitään muutakaan puhelinta toimiin tällä tavalla. Niin saattaa olla, että se on mun vaan näytöstä kiinni tää homma. Semmoiseen käyttöön mä voisin kuvitella, että tää olisi oikein hyvä, että mulla olisi vaikka näppis ja hiiri tässä kiinni. Ja sitten isolta ruudulta, että tää niin sanotusti toimisi vähän Steam Deck-tyyppisenä laitteena. Että se olisi sitten se keskusyksikkö, millä pelaillaan. Tämmöisen pienen ongelman mä huomasin ensin Fortnitein kanssa nytten. Tää aikaisemmin toimi, mutta nyt jostain syystä tää ei pelitä. Sain Fortnitein tässä toimiin. Se oli päivityksestä kiinni, eli ei ongelmaa sen suhteen. Pelaaminen täällä on oikeasti ihan mukavaa. Tietysti tämä ei ole ehkä itselle se ominaisin formaatti, tämmöinen kosketusnäyttö pelaaminen, mutta kyllä nämä näppäimet tässä jäähdytysyksikössä ja sitten noi olkanäppäimet, ne tuo ehkä vähän siihen semmoista enemmän pelikokemusta. Mutta kyllä mä silti ehkä enemmän on semmoinen perinteisemmän ohjaimen kannattaja. Tässä kuulette nyt vähän, että kuinka tämä jäähdytysyksikkö pitää ääntä. Eli kyllä siitä jonkinnäköinen ääni lähtee. Kaiken kaikkiaan hyvin mielenkiintoinen laite. Mä en ole ihan varma, että kenelle pelipuhelimet on suunnattu, mutta jos siellä katsojissa on sellaisia, jotka pelaa puhelimella, niin pistäkää kommenttia ihmeessä tulee. Kanavalta löytyy myös vähän vanhempaa Asuksen laitetta ROG Phone 5. Kannattaa käydä sekin video katsomassa. Ja jos tykkäsit tästä videosta, niin yläpeukku on arvostettava asia ja kanavakin voi tilata, jos siltä tuntuu. Ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Kari kiittää ja kuittaa.